Viime viikolla sain olla tuolla Kristillisen eläkeliiton kylpyläviikolla töissä ja kuulemassa Sannaa. Ja siellä jaettiin semmoisia mannalappuja kaikille meille. Ja minun kohdalle tuli tämmönen psalmi 105, jae 5. Sillä Herra on hyvä, hänen armonsa pysyy iäti ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Ja siinä yhtenä päivänä meillä Ilomantsin kirkkoherra kävi puhumassa ja hän siinä puheessaan viittasi ihan tähän samaan Raamatun lauseeseen. Ja minä olin kyllä kovin liikutettu siitä assista. Ja sitten minä koin, että minun pitää todistaa tästä Raamatun lauseesta, kun minun vuoro tuli siellä sitten ennen lähtöpäivää. Ja omalla kohdalla tämä kyllä niin pitää paikkansa. Ja sitten samoin tuo viimeinen laulu, minkä tuossa laulun, että nytten vasta uskoon tulon jälkeen on ruvennut kellaamaan asioita, mitä on tapahtunut ainakin tuossa nuoruudessa. Ja ihan voi sanoa lapsuudessakin on ollut enkelit varjelemassa, Jumala lähettänyt enkelissä varjelemaan ja suojelemaan meidän perheen elämää, lasten niin kuin aikuistenkin elämää. Ja se sama enkelien työ jatkuu tänä päivänäkin vielä meidän suvussa. Ja meidän suvussa on jo sukupolvia ennen niin tykätty olla Jumalan sanan kuulolla. Meillä siellä Koskenmäellä, Korkimäen päällä, niin missä mun synnynkoti on, niin siellä on ollut ennen minua niin ovet auki niin kaiken karvaisille ihmisille. Isän mummo, niin hän on hyväksynyt miksi niitä sanotaan. Isä kertoi silloin elossa ollessa, että siellä piettiin iltamia ja mummo oli siellä mukana istumassa, mutta mummo ei ollut tanssimassa. Mutta sitten sinne hyväksyttiin Jumalasanan julistajat. Kuka tahansa vaan kulki ohite, niin sai tulla Jumalasanaa julistamaan. Ja alkoholiongelmaiset kaikki oli tervetulleita. Mustalaiset, silloin kun minä olin ala-asteella, niin meillä kävi mustalaisiakin perheittensä kanssa ja niille annettiin ruokaa ainakin, jos ei muuta. Ja sitten on kerrottu, että isä on laulanut joka aamu, kun on herännyt 4-5 aikaa aamusilla, niin sitä aamu- ja iltavirttä joka aamu on armo uusi. Että joku siinäkin virressä on ollut, että se on kukille ollut niin tärkeä. Ja sitten isän ukki asui siinä samassa talossa meidän kanssa yhdessä kammarissa, niin toisen vaimonsa kanssa. Ja sitten kun minä äitille aina tein vähän pahoja ja tuhmasti, niin minä aina menin sinne isän ukin luo vähän niin kuin karkkuun. Äiti ei uskaltanut tulla sinne perästä, että se oli semmoinen suojapaikka. Ja siellä minua puhutteli virsikirja pöydällä. Se oli aina siinä pöydän reunalla samassa kohti. Ja sitten äiti on puhutellut kansan jäljestäpäin kaikilla sillä uhrautuvaisuudella, mitä hän on vieraita ja sukulaisia kohtaan. Niin et koskaan sieltä ei tarvinnut syömätä eikä juomata lähti pois. Ja siellä mummon kanssa oli hyvä olla ja turvallinen olla. Vaikka muuten voi olla ne tilanteet vähän pienelle tytölle pelottavia, mutta mummon kanssa oli olla turvallista. Ja kiitos Jumalalle, että Jumala on kutsunut minua. Ja semmoinen 8 vuotta sitten saanut elämässä antaa Jeesukselle ja saanut roikkuu hänessä. Välillä enemmän, välillä vähemmän. Ja kiitos Jumalalle siitä, että meillä on ollut täällä omalla paikkakunnalla
raamattupiiriä, missä on saanut kasvaa hengellisesti. Että yksin se ei olisi ollut mahdollista. Ja siitäkin Jumalalle kiitos, että Jumala on antanut avara sydämme. Että minä en ole tarvinnut jäädä tuonne omaa seurakuntaan ja omaan pieneen leikkikehään. Et on ollut aivan ihana käydä muissakin seurakunnissa ja kuunnella Jumalan sanaa. Ja ystäviä on tuntuu, että joka seurakunnassa, luterilaisessa, helluntalaisessa, adventtikirkkolaisessa, vapaakirkkolaisessa. Et sitten kun ollaan siellä taivaassa, niin ei sielläkään, en usko ensinkään, että siellä on mitään raja-aitoja. Me kaikki ollaan Jumalan lapsia ja meidän pitää jo opetella tiellä olemaan toistemme kanssa yhdessä ja rukkoilemaan ja palvelemaan yhdessä Jumalaa. Ja kiitos Jumalalle, että on saanut omalla tavallaan julistaa Jumalan sanaa omassa perheessä ja suvussa ja vähän kauempanakin, missä nyt Jumala antaa niitä tehtäviä. Ja Jumala on antanut voiman kaikkiin niihin tilanteisiin ja on antanut oikeat sanat, ihan niin kuin Raamattu sanoo, että Mooseskinhan oli hyvin aralla mielellä. Ja sanoi jotenkin tälleen, että hänellä on hidas puhe ja kankea kieli. Mutta niin on varmasti meillä kenellä tahansa. Että kyllä me pieneksi tunnetaan Jumalan voima edessä ihtemme, mutta kun me Jumalalta pyydetään sitä voimaa ja taitoa, niin hän täyttää meidän suun oikeilla sanoilla. Ja saadaan hänen tekojakin tehdä, kun halutaan niitä tehdä. Ja jään vaan odottamaan, mitä ihmeellistä Jumala vielä toimii. Et omassa perheessä ei kukaan ei vielä ole uskossa. 2 meidän lapsista on nuorempana antanut kyllä elämänsä Jeesukselle, mutta kyllä tuo sielun vihollinen on pitänyt kyllä huolen ja maailma siitä, että mutta jatkostahan ei tiedetä. Että Jumalalla on mielessä nämä lupaukset ja on varma, että työ vielä jossakin elämänvaiheessa tulee takaisin Jumalan luo. Ja Jumalan lupaukset suvustakin, että en nyt muista sitä Raamatun kohtaa, miten se menee. Mutta että Jumala siunaa uskovia ja heidän